Hei, tuu. Amanda, tuu jo. Joo, odota hetki. Mitä? No siis Amanda, No mitä? No, siis oikeesti kun tää on lunta ihan sikana ja uppoitelevan ihan vielä. No aha, vai kiinnosta? Voi tähti! No mitä? Raita? No. Mulla on raita, sulla on tähti. Monta tähteä itse asiassa. No ahaa. Ja. Au. Seiska. No mitä? Raita, mennäänkö tänään luistelemaan? Joo. Todellakin. Tuu. Joo, ihan täysin. Oota, oikeesti. Raita. Ui! Siis tää jää on rikki. Mä uppoon tänne. Tää ei oo miksi mä uppoon? Tää on niin kamalaa. Siis oikeesti, tähti tuu tänne. Joo, oota hetki. Mä tuun nyt. Wow! Siis, mitä tälle jäälle on tapahtunut? No, en tiedä. Mutta mä laitan näin jääpaipuilla. Joo, hyvä idea muuten. Ihanaa. Niin onkin. Aurinko lämmittää, mutta tavallaan sitten ei. Kyllä meidän kannatti tulla. Ja täällä onkin vähän jää sulanut. Ja kyllä täällä jossain kohtaa pystyykin luistelemaan. Tää! Mutta silti ei voi upota johonkin. Tuolla huutaa lintu. Kuulitko? Joo! Ihan mahtavaa. Täydellistä. Ui! Tää on aivan isoin. Mutta tää. No. Luulisitko noin sanovan, että tää olisi maailman kestävin kenttä? No, en ehkä sanois. Uiu. No okei, ei taas sitten oo. Mutta on tää silti kiva. Varsinkin täällä. Oho, nyt tää jää pettää. Tuo on mitä itse kivointa. Oi, ei jää pettänyt sika pahasti. Mennään tonne päin. Joo. Siis tää on ihan kokonaan samaa jäätä. Mitä ihmettä? Siis. No sä oot niin oikeas. Tää jää on sopimus. No joo. Wow. Au.
sama. Mulla tähti. Tää on kristalluteosta oli maan paras. Oot oikees. Mennäänkö takas sille tonne? Joo. Mut jää hetkeksi tänne. Please. Okei. Tän näkee muitakin luistelijoita. Aha. Ne makaavat tuossa jotenkin kuin joku dorka. Aivan sama. Se tuli haukkumaan meitä. No niinpä tuli. Hei sä et kuule. Sinne eteen upposit. Ole hyvä. Noin. Rip. Tada. Au. Oh. Ihan sika ärsyttävää. Siis oikeesti. Siis mä en kestä tätä asiaa. Miksi? Hei, Raika, tuu auttaa meitä, joku kiusas mua. Aha, tämäkö se tyttö oli? No okei, kihukun tänne näin. Yes, oikeesti. No miksi te jätitte mut tänne veteen? No niin, Amanda tuu. Hei, miksi täällä on niin, miksi ne hukkuu? Oikeesti ihan sika. Tää jääpalikka on meidän tiellä. Kiitos. No niin, ihmeen jääpalikka, voitko mennä pois? Pöytä, vau! No, okei, mut se ei oo pöytä. Se on sellainen syötää. Ja mä oon sydän. No kiva siitä. Hei sisko, voidaanko syödä tänään yhdessä tässä? Tää on niin ihana pöytä. Please. No okei sitten. Tämän kerran. Siis, miksi sä Amanda tulit pilaamaan meidän päivän? Sori vaimot. Amanda pilasta päivän. Vihaan. No okei, älä nyt hermostu. Tää on aika tylsää. Tässä on teillä uusi pöytä. Joka uppos. Se meni tonne mujanalle. Mikä ei saattaa. Älä tuu tälle videolle, please. Ei nyt. Siis ihan oikeesti. Ihanaa. Ootko sä varma? He. No. Okei. Tää on oikeesti ollut aika kiva päivä. Mut me mennään nyt luistelemaan. Ihanaa, sitä tuli vapaa. Vapaa. Sisko. Mä en oikeesti tykkää. Aha. Siis täällä ei yhtään mitään luisteltavaa asiaa.
Okei, mä oon huono luistelija. Hei, eikö sä luistellut, kun mä hyppäsin? Anteeksi. Au. No niin. Sun pitäis pysyä pystyssä. Mä osoo. No okei sitten. Sun pitäis pysyä pystyssä. No anteeksi. Mä en osaa luistella. Heti kun sä sanoit, että onnistut tää päivä. Häh? Kun miksei me jääty sinne ihme veteen lillumaan? Siellä olisi paljon kivempaa. No miksei mennä? No mennään! No okei. Oh niin ihanaa. Mä en kestä. Siis oikeesti. No tää on aika tylsää. Samanta, älä iso. Jäätin oli kahdestaan niin. Kahdestaan lillumaan. Ihanaa. No. Saisit olla oikees.